Moi, tervetuloa taas Riikka tupettaa osaan 3. Tässä osassa mä pakkaan nämä matkalaukut mukaan Espanjan matkalle, minne me lähdemme huomenna. Mukaanhan lähtee mun 3 lasta ja minä. Ja sitten yksi toinen äiti, eli Sinttu, ja hänen 3 lasta. Ja ne lapset on vielä pienempiä kuin mun lapset. No mitäs kaikkea mä sitten pakkaan? Mulla on yksi tämmönen iso matkalaukku, on tuolla. Tämä tulee sinne ruumaan ja muut tulee sitten sinne matkustamoon. Tuolla on Liisan laukku, Arnin laukku ja Jaakobin laukku. Nyt mä kerron mitä kaikkea sitten tulee mukaan. Meillähän on semmonen ihana yölento, 8 lähtöä ja 1 yöllä olemme siellä Espanjassa. Ja mä oon aina opettanut lapset siihen, että vetää itse aina omia matkalaukkujaan, koska mä en kerta kaikkiaan pysty 3 lapsen tavaroita itse kuljettamaan, tai että se on mun mielestä ihan kiva. Ja niiden mielestä on kaikista kivointa ollutkin lentokoneessa ja matkoilla niin kuin itse vetää niitä matkalaukkuja, erityisesti koska Arnilla on tämmönen hieno Cars-matkalaukku, minkä hänen isovanhemmat on tuonut ihan Jenkeistä asti. Mutta sitten aloitetaan tästä mun. Elikkä mukaan tulee, mulla on tämmönen Rimovalta matkalaukku saatu lainaan koko kesäksi. Ja siinä on 2 tämmöistä puolta, on aivan mielettömän hyvä. Tää toisella puolella on nyt järkättynä nämä minun hellevaatteet. Täällä on mun normaalit pellavavaatteita. Arelan näitä pitsivaatteita. Sitten on ihan neuletta. 2 shortsit. Teepaita. Pelavaatteita. No yksi Arelan tommonen kasvirneulakin, jos nyt sattuu tulemaan kylmä vaikka lentokoneessa. Sitten mulla on omia pyyhkeitä, vaikka ilmeisesti sieltä talosta saa, mutta mä nyt olen sen verran tullut vähän vaikeaksi näissä asioissa. Mä haluaisin ottaa omat pyyhkeet mukaan, kun mä en tykkää käyttää muiden pyyhkeitä. Niin mulla on tämmöistä Palmuurin pellavapyyhkeet, mitkä on sitten täydellisesti mökilläkin. Ne kuivuu tosi äkkiä ja menee todella pieneen tilaan. Sitten täällä toisella puolella on, nyt saatte nauraa. Mulla on myös omat lakanat mukana. Mulla on Palmuurin pellava lakanat, koska mä en vaan kerta kaikkea voi nukkua puiden lakanoissa. Tää on ihan naurattavaa, kun tää ei ole niinku... Se ei ole hotelli, mä voisin nukkua hotellissa, mutta kun tää on semmoinen vuokrattu asunto, niin mun mielestä on kiva nukkua noissa pellavan lakanoissa. Ja mikä sen parempaa kuin nukkua hyvin. Sitten mulla nyt voitte nauraa ja paheksua, joo. Sitten täällä on nämä Arelan, huomenna aina merkit kuuluu ekana. No tärkeä tieto, jos te vaikka haluatte ostaa semmoista. Tämä Kasmir, tää uni, tämmönen uninaamio. Että jos siellä on hirveän valosaa, kun mä oon tottunut nukkua niin pimeässä, niin ton voi ottaa naama, että ei myöskään hioista, kun se on Kasmiria. Sitten tää tärkein, mitä mä oon tuolla Instassa esitellytkin, on tää uimapuku. Mä en vittu tästä pois, kun se on niin hyvin pakattu. Eli tommonen uimaliivi, että Aaron pysyy pinnalla siellä. Totta kai valvomme myös, mutta on tämmönen koko puku, mikä ei ainakaan tipu. Sitten täällä on, koska mulla on Popin vaatekuvaukset siellä, töitä sielläkin tehdään. No onneksi mulla on kiva työ. Niin täällä on Popin vaatteita, teepaitakuvaukset. No tuolla on sitten alusvaatteita ja mun urheiluvaatteet mukana. Siellä on mun uudet urheilusortsitkin, että pääsen tekemään pilatesta 2 kertaa viikossa tai nyt ehkä vaikka lenkille tai jotain muuta. Jotakin on pakko tehdä. Sitten minulla on mukana myös Terhipöykin nämä puukengät, koska ne on vaan niin mielettömän hyvät. Mä oon käyttänyt nyt niin monta päivää putkeen ja ihan siis todella hyvät on. Nyt on tietenkin kamera tuossa, läppäri, kuulokkeet ihan ehdottomat, jos haluaa kuunnella musiikkia tai keskittyä tai me puhuu aika paljon puhelimessakin noiden kuulokkeiden kanssa. Tuolla on nämä muistikortit, mitkä ehkä muistutte edellisestä videosta. Siellä on nyt mukana mulla ehkä 5 kappaletta muistikorttia ja näkään lopu. Sitten täällä on mun uusi pilatesmatto. Tää on oikeastaan joogamatto, mutta mulle suositeltiin tätä ja tää on kuulemma tosi hyvä ja ei tulisi muuten kyllä tehtyä, jos ei ole tommoista hyvää mattoa. Ton mä meinaan laittaa tonne mun käsimatkatavaroihin ton laukun sisälle tai siihen viereen. Kuulemma saadaan kuljettaa niin. Se ei oikeasti paina hirveästi ja todella laadukas semmoinen Manduka-merkkinen. Mä en oikeastaan tiennytkään, että
Onko tämä oikeasti sama Manduka-merkki, joka tekee kantareppuja vai ei? Mun täytyy selvittää taas ja kirjoitetaanko eri lailla. Sitten on harsoja, koska meillä tulee harsapostaus. Sitten on mun kummipojalla lahja, eli Tulan uusi reppu, minkä mä sain lahjakortti Ipanaiseen, sain sen sieltä. Sillä se tulee mun kummipojalle ja siinä on tämmöisiä ihania kukkasia. Sitten täällä on se Aaronin matkaukku. Siellä on nyt lisää sortseja tuolla pesussa. Niitä tulee vielä parit tonne mukaan. Eikä siinä melkein ole kaikki, oikeastaan vaan hellevaatteita. Ja pari tommoista pitkähiasta. Ja sitten on vielä yhdet lisäkellukkeet. Ja hänelläkin on tuo oma harso, mitä sitten tulette näkemään seuraavissa postauksissa. Sitten täällä on tää Liisan. Tää on oikeastaan kaikista kaunein tää Rimovan matkalaukku. Punainen, aivan ihana. Siis ihan mieleen, tähän mahtuu niin paljon. Tämän mä olisin kyllä ostaa omaksi. Varmaan ostan tämmöisen sitten matkan jälkeen tai ensi kesäksi. Tuolla uimapuku, siellä on vielä tilaa. Sinne varmaan tulee itse asiassa lasten muitakin tavaroita ja jotain muuta. Ja siellä on Liisan vaatteita, vaatteita, sortseja ja siinäpä se. Ja sitten täällä on Jaakob ja siinä on yhdet uimalasetkin. Mä en tiedä missä muut on. Täytyy alkaa etsiä niitä. Jaakobilla on myös parit sortsit ja ehkä 4 sortsit ja 4-5 paitaa. Ja yksi tämmöinen lämpöisempi verkkatakki. Sitten 2 hattua. Okei, nyt mun täytyy vielä tehdä päätös. Kun mä otan tän ihanan Palmuirin uuden, mikä mä oon saanut sieltä. Tämmönen hattu vai sitten tämmönen, mikä mä oon ostanut tuossa keväällä. Ehkä otan molemmat. Nehän menee loppujen lopuksi aika pieneen tilaa tai sitten matkalaukun päälle. Vaikeita päätöksiä, mutta todella laadukkaat ja hyvän oloiset hatut. Sitten täällä on pelejä, koska mä yritän niin paljon, ettei lapset pelaisi puhelimella. Niinhän on edelleen se 1,5 tuntia viikossa. Se peliaika ja muuten oikeastaan aika rajoittava ihminen olen niiden pelien kanssa. Niin mulla on saatu lautapelit.fi kaupasta. Me aletaan heidän kanssa tämmönen blogiyhteistyöjuttu. Me testataan eri pelejä ja kerron niistä sitten teille. Meillä on aika monta peliä nyt. Mä otin nyt mukaan nämä, koska nämä menee pieneen tilaan. Voi olla, että mä otan vielä jonkun muunkin. Sitten mulla on saatu kirjoja uusia. Sinttukirja, Liisan nykyään lempparikirja. Se on tosi hyvä, hän haluaa alkaa ratsastamaan. Sitten, tiedätte varmaan, spinneri. Niitä pitää olla paremmin mukana, koska kaikilla on yksi ja mä oon ihan varma, että jollakin häviää. Ja mitä jos Espanjasta ei saa. Sitten mä oon käynyt siellä Ruskovillan. Se mistä on Ruskovillan vaatteita. Kirjokanta, kauppa. Ja sieltä saa tämmöisiä maailman hienoimpia valkoisia vihkoja. Niissä ei ole mitään. Näitä ne on käyttänyt myös taidekoulussa, paitsi nyt on joku piirtänyt sinne jotain. Niin, nämä on ihan mielettömän hyviä. Sitten hyviä kyniä. Ihan ykkösjuttu. Jos ei sun lapsi ole koko ajan puhelimella ja pelaa, niin pitää keksiä muita keinoja. Eli kirjat, spinneri, värikynät, piirtäminen ja pelit. Ja oikeasti ei ole aina pakko olla pelkästään puhelimen kanssa. Ei myöskään aikuisten. Anteeksi nyt vaan, mutta tää on tää mun ajatus siitä asiasta. Ja sen takia pitää keksiä kaikkia muita keinoja. Tää on muuten vielä lisäksi tähän. Tää on Aaronin. Tää muistettiin junipakkenissa, kun me oltiin siellä Ruotsin matkalla. Tää on tämmönen magneetti. Siinä voi tehdä tämmösiä leivoksia tuohon, ne on tuolla alla. No, tässä olisi ihan oman postauksen ihan mielettömän hyvä tuote. Sitten on niitä aurinkorasvoja. Viivotinkin on siellä tärkeä juttu. Aurinkorasvoja, niistähän mä oon tehnytkin oman postauksen. Sitten on yksi kosmetiikka siellä. Ja sitten tämmösen mä ostin Ipanaisesta Aaronille käteen, että jos se häviää, niin silloin kädessä nimi ja puhelinnumero. Sitten tämä on mun hienon Samuin torilaukun, mun lempparilaukku, mitä mä käytän todella paljon. Tää tulee mulle ja sitten sinne tulee nämä kaikki lasten aktiviteetit sun muut sitten tänne sisälle. Ja läppäri ja kamera ja kaikki tärkein. Mutta siinäpä se. Tästä taas tulee melkein 10 minuutin video. Oho, toivottavasti jaksoitte katsoa. Mutta moikka! Huomenna ollaan sitten Espanjassa ja sillä lailla. Heippa!